Huomintapäivä. Aamu alkaa koiran kävelytyksellä. Aamukahvi on jo juotu, mutta sittenpä lähdettiinkin koiran kanssa metsään. Noniin. Haltiin kanssa tuttuja reittejä, mutta ei mennäkään sinne päin. Mihinkäs se koira nyt haluaisi mennäkään. Tämä koiran kanssa kävely on kyllä tämmöistä katkokävelyä. Eipä se haittaa. Nyt tulee semmoinen My Day-video. Elikkä kerron minkälaisen päivä on ollut tänään sitten torstaina, kun on tarkoitus matkustaa tuonne pohjoiseen Suomeen, elikkä täältä Ryttylästä tuonne Hemijärvelle. Noin 900 kilometriä autolla ajamista sinne. Ja aamuhan on alkanut tässä jo aamukahvin juonnilla ja aamiaisen syönnillä, mutta nyt ollaan koiran kanssa vielä lenkillä. Koirakaan ei lähde mukaan. Koira taas tämmöstä ruohonsyöntiä harrastaa täällä. Vai heinääkö se? Ja siellä Kemijärvellä mulla on tarkoitus käydä sitten luokkakokouksessa. Elikkä siellä mä tapaan nämä ylioppilaat vuosimallia 1981. Elikkä silloin minäkin kirjoitin ylioppilaksi Kemijärven lukiossa. Enkä ihan mielenkiintoista tavata sekin porukka taas pitkästä aikaa. No 10 vuotta sitten meillä oli edellinen tapaaminen, että on tässä pidetty jonkin verran yhteyksiä. Mutta maailma muuttuu ja me sen mukaan. Mielenkiintoista ihan tavata. Ehkä tapaamme myös jonkun vanhan opettaja, joka sinne eläkepäivinä pääsee mukaan sinne. Mutta ehkä kuvaa jotakin videota sielläkin. Mutta tänään on sitten tämä My Day-video. Kuvaus sitten, että minkälainen päivä on, kuinka päivä sujuu, kun ajaapi 900 kilometriä. Ei mitään kovin lennokasta juttua odotettavissa. Ja tästä se matka sitten lähtee. Kilometrimittari on nollattu ja kello on 8.50 suurin piirtein. Katsotaan sitten, millä aikataululla pääsen perille. Varmalta näyttää tämä keli tässä, mutta muuten näyttää ihan mukavalta. Keli ajella ei ole ihan kuuma eikä saadaan ainakaan liikaa pikkusen tihuttaa tässä. Se kato tuossa ei, vaan se joutuu villa mennä tämmöisen komeon aiheesta vai uutisten verkkosivulla. Tämä edellistä Suomessa osoittaa 400 ihmistä, kertoo potilasjärjestö Munuaisen Vaksaliitto. Siedettävistä elimistä, varsinkin sydämistä, on järjestön mukaan edelleen pulaa. Siedettävien sydänten puutetta paitaa se, että vähän sataa vettä, hyvin harmaa sääntö. No niin, matka jatkuu ja nyt on ajettu reilu 130 kilsaa ja ollaan tämmöisessä pysäköintipaikassa kuin sekin paikka, taukopaikassa kuin Jari-Pekka. Jari-Pekka siinä ja sää on edelleen tällainen hyvin sateinen, sumuinen. Mutta mitäs tämmönen vegaani pitää eväänä mukana täällä tämmöisellä automatkalla? No, mulla on tuossa penkillä rasiallinen pähkinöitä, josta saa kyllä kovasti energiaa ja purtavaa. Sitten tässä on yksi tämmönen Alpro mantelijuoma, pari omenaa ja banaania. Ja tuolla on lisää tuossa pikkossa kylmäknaukussa alussa olemassa. Ja tietenkin ihan vettä on juotavaksi tässä yhteydessä, kun on juomapullossa. Näillä pärjää aika hyvin sitten siinä. Ja mulla on tarkoitus tuosta Jari-Pekka huoltamalta takka pysäyspaikalta, taukopaikalta ostaa sitten vähän pari vegaanista jogurttia, laurajogurttia tai Alpron näitä jotakin rahkoja tai tämmöisiä, mutta eihän siellä mitään ollut, että aika vaatimaton tarjota tällä paikalla vegaanille on. Elikkä eipä voi vegaanille suositella tämmöistä paikkaa. Ja tällaisilla matkoilla nyt on hyvä ollakin jotakin evästä mukana täällä autossa, ettei sitä tarvi aina pysähtyä joka kerta, kun nälättää, niin johonkin tuommoiseen APC tai muun paikkaan, jos on tosta vähän kalliimpaa se syötävä. Autoa tietenkin pitää tankata ainakin, jos on matkaa tämmöistä 900 kilsaa. Mutta halvemmaksi tulee, jos ottaa omaa tevättäni autoon. Ja pitää taukoja sitten sen mukaan, mitä tarvitsee. Mulla on itsellä tapana semmonen, että mä ehkä ajan 150 kilsaa ja sitten pidän paussin. Ja käytännössä tämä mun auto, niin muistuttaakin tästä se. Suosittelee, että nyt olisi syytä mennä tauolle. Tuohon mittaristoon tulee ilmoitusta nyt rest recommended. Ja kahvikuppikuva siellä. Aika
aika kätevä muistutus sitten sinänsä. Mutta matka jatkuu. Minulla on vielä semmoinen päälle 700 kilsaa matkaa. Jyväskylän lähellisyyteen on sumuinen keli edelleen. Liikenne kohtalaisen vilkasta. Ei mitään kukkia eikä semmoista huonoa keliä kuitenkaan ole. Ohituskaistoja on täällä muutama kilometrin päälle erittäin hyvin päässä. Pääsin sinne Jyväskylän lähestyä, sinne Jyväskylästä on mennyt jo ohi. Mutta kylläkin se on ajettu 300 kilometriä sieltä Ryttylästä saakka. Matka on vielä semmoinen 600 vähän päälle. Että semmoista matkan tekoa. 500 metriä sekunnissa. Nyt tänne Viitasaarille. Tässä ei ole tarvetta vielä pysäytyä. Ajattelin ajaa tuonne ihan länsiosa ja Ahvenanmeri pitemmälle. Vaskikello. Tauppaimillissa. Alkaa 4-8 metriä sekunnissa. Armaata on keli täällä. Päivällä mahdollisesti. Jyväskylä pohjoispuolella. Tai ukkosta. Muuten hyvä näkyvyys. Täällä on vähän vesistöä. Selkämeren pohjoisosassa luoteistuulta 8-12 metriä sekunnissa. Yöllä heikkenevää tuulta. Aamulla 60 metriä. Niin, matka jatkuu täällä Viitasaaren pohjoispuolella. Ja on se aika näinkin. Koko päivä vielä menee ja kilometrejä tosiaan on mennyt jo tässä pitkästi yli 330. Ja tämmöistä pientä paussia tietenkin pitää kohta pitää, mutta seuraava paisu tosiaan, niin kuin tuossa aikaisemmin jo sanoin, niin tuolla vaskikellossa. Siinä on kyllä iso ABC vieressä vastapäätä siinä, mutta se vaskikello on vähän persoonallisempi paikka. Siinä on paljon kelloja. Mä kuvaan vähän niitäkin siellä sitten, kun meillä taukoa. Voi niin tämmöinen matka sujuu aika mukavasti, kun siinä on hyvä keli kuitenkin ajaa ja ei mikään vaivaus, siinä ei ole selkeäkään puutunut vielä. Vielä kyllä tässä vielä sekin tapahtuu varmasti. Mutta seura täällä olisi kyllä ihan kiva. Minä tässä on periskopelähetyksenkin tein, niin siitä tulee aika paljon kommentteja ja keskusteluja siinä, mutta se ei näin kuin ajaessa oikein ole hyvä juttu ollenkaan minun mielestä siinä, että se on vähän mahdollinen, tai vaarantaa vähän liikennettä sitten se jostain syystä vauhti täällä jonossa vähän hiljaa, niin mikä juttu tää nyt oikein on sitten siellä. No niin, luokkakokoukseen on menossa 80-luvun ylioppilaiden kanssa, niin mikä parempi musiikki kuin tällainen. Anssi Sekonen ja Rappiolla. Nyt on taas semmoista nostalgiaa, kun se on.
Vaskikellosta otin tämmöstä eväästä. Eli tän Topulan vegaaninen jäätelötuutti. Hyvä kuin mikä, maukas. Virkistää tämmöstä kuskia aika hyvin. Oulu meni jo. Oulusta pohjoiseen nyt mennään, niin moottoritietä ja vettä sattaa ihan reilusti. Sama keli on koko matka oikeesti. Välissä paista tuossa ennen Oulua jonkun aikaa jaottelua noori. Linnanmaalla menossa, siinä kävi tuossa ihan Linnanmaalla tai Kaivuharjun marketissa. Kaivuharjussa mä aikaisin asunut silloin opiskelupaikka, niin vähän tuli muistoja mieltä. Musiikkia, musiikkia pienemmän ensin. No niin, matka etenee tässä ihan hyvällä mallilla ja aurinkokin paistaa nyt, kun on päästy tänne pohjoiseen Suomeen, eli Lapissa jo ajellaan. Liikenne alkaa harvenemaan, mutta ei se ole loppu. Ei tarvitse enää ihan jonossa ajaa, mutta autoja kuitenkin tulee vasta ja ajaa perässä. On tullut kilometrejä nyt 698,2 tähän mennessä. Eli vielä on semmoinen reilu 200 kilometriä jäljellä. Ja seuraava kaupunki, mikä tulee tuossa vastaan reilun 100 kilsan päässä, niin on Rovaniemi. Aurinko paistaa ihan mukavasti. Ja yllätävän virkeänä olen täällä kyllä pysynyt koko ajan, vaikka olen ajanut aika intensiivisesti koko ajan. Tosin kävin tuossa Oulussa, pidin vähän pitemmän paussin, kävin Kaivuharjussa marketissa. Tässä marketissa siellä ja vähän oli muisteltuja vanhoja, kun olen asunut siellä Kaivuharjussa aika pitkäänkin. Niin voisin totesin, että aika paljon on muuttunut se seutu siinä ja tuli ihan uusia kaikennäköistä isoa markettia siellä oli. Ja ja kerrostaloja sinne alueelle tehty ja urheiluhallia ja potkupallokenttää vaan mikä alueja se liene siinä on. Kaikenlaista. Ja yliopistollakin joku näköinen rakennus mikä siinä oli. Aikamoista muutosta, mutta onhan sitä Oulusta muutettiin silloin 99, eli on sitä jo toista melkein 20 vuotta kohta. Näin se aika kuluu. Ja kilometrit, niin tässä kuluu aika. Nyt meni jo 700 kilometriä tälle päivälle läpi. Aha, tuli musta Mersu perään. Siinä menee varmaan kohta auki. Tänä mentiin 100 nopeusrajoitustessa ja mennään 100 suurin piirtein nopeusrajoitusten mukaan. Mä oon muutaman kerran saanut sen verran suuren sakon, kun en ajanut ylinopeutta, että mun kyllä alkanut nykyisin ajamaan aika hyvin tätä nopeusrajoitusten mukaisesti. Yhden kerran tällä samalla reissulla, kun ajoin pohjoisesta etelään, niin ennen Jyväskylää siellä jossakin Kongin kaupan seutuvilla, niin sain melkein 500 euron sakon sitten, kun vähän ajelin kovempaa kuin piti. Se ainakin opetti siinä, että nyt enää ei ole sillä tavalla niin erikoisesti sattunut niitä ylinopeuksia, mutta on toki senkin jälkeen tullut näitä lievempiä ylinopeuksia sitten, että nämä valvontakamerat ovat vähän välähtäneet ja sieltä on sinulla joku huomautus tai sitten joku 50 tai 80 sakkoa sieltä. Mutta eipä tässä isompia sakkoja enää ole tullut kyllä ja eipä tässä tämä ajaminenkaan kyllä vähennyt. Eikä ole tarkoitus hakea lisää niitä sakkoja, eli ajaa näitä rajoitusten mukaisesti. Ja sen ohjaan se meni se Mersutuksesta ihan reippaasti ja meni seuraavastakin autosta. Tervolaan on tästä matkaa vielä parikymmentä kilometriä. Sää on mitä mainio ja keli muutenkin hyvä. Liikennettä on tämän verran näkyy, että muutamia autoja tässä on näkyy sillä koko ajan, mutta ei ole tämmöistä ruuhkaa eikä pahemmin mitään kauhaajia tulee vastaan eikä riuhinkaan. Niin täällä nämä Lapin puolella nämä maastomaisemat paljon eroavat tuolla etelämpään verrattuna siinä, että sää näkyy kahta puolta tietoa.
käytännössä nämä männyt ja kuuset ja muuten vähän pienempiä kuin siellä etelässä. Että aika paljonkin pienempiä oikeastaan. No, täällä Tervolan seutuvilla on sitten näitä tuulivoimaloita enempikin. Tuolla näkyy vähän matkan päässä. Menee just piiloon. Eikä tulee se sieltä. Tulihan se sieltä näkyy sille sitten. Aika kaukana näkyy kyllä. Kaksikin siinä pyörii. Ei ole iso tuuli, mutta kyllä täällä näköjään myllyt pyörii. Aipa ne tuottaa sähköä. Tarpeeseen menee se sähkö, mikä ne tuottavat. Että mä en sitten tiedä, millä tavalla täällä paikalliset ovat suhtautuneet näihin voimaloihin. Onko täällä kovastikin koettu nämä häiriökset? Mä tiedän, että tuossa ei ole kovin kaukana kuitenkaan asutusta noista myllyistä. Ja ne on todella isoja. Tuo napakorkeus on tuossa jotakuinkin semmoinen 200 metriä arvio, siinä en tiedä, mutta nämä on niitä hyvin korkeita, että tuolla on vielä lisää näitä tuolla päin. Näyttää kyllä tuo yksi ainakin siltä, että se on se yli 200 metriä ja tuo napakorkeus tuossa. Tai en tiedä, onko se napakorkeus oikea sana tuossa, mutta tuo mistä se pyörii. No niin, ja nyt ollaan perillä. 903,2 kilometriä. Joo, meidän piha näyttää tältä sitten talviaikaan. Ja se sauna on se kotisauna siinä, pikkuinen ja nätti. Eikö olikin? Kiitos kun seurasitte.